Aion siis kertoa teille tänään apokryfikirjoista, tai niin kuin ilmoituksessa sanottiin, apokryfikirjojen saloista. Nimitys apokryfikirjat kuulostaa todella salaperäiseltä ja apokryfiseltä. Ikään kuin kirjat olisivat kätkettyjä, peitettyjä, jopa salaisia, sillä sitähän tarkkaan ottaen kreikan sana apokryfos tarkoittaa kätketty, peitetty, salainen. Tällä nimityksellä on pitkä historia, se juontaa jo kirkkoisien ajalle, mutta koskaan nämä kirjat eivät ole olleet salaisia tai mitään salatietoa tai maanalaista kirjallisuutta, vaan aina niitä on luettu ja levitetty julkisesti. Nimityksen synty liittyy siihen, että meillä on itse asiassa kaksi erilaista käsitystä siitä, mikä on vanha testamentti ja nimenomaan kristillisen kirkon vanha testamentti. Toisaalta on hebrealainen raamattu, eli hebreaksi kirjoitettu vanha testamentti. Se sama, joka on juutalaisten raamattu edelleen tänä päivänä. Ja tämä on myöskin kristillisen kirkon piirissä hyvin vanha ja arvostettu käsitys siitä, mikä on vanha testamentti. Mutta varhaiskristillisenä aikana, kun hebrean taito oli kadoksissa, niin vanha testamentti oli jo silloin käännetty kreikaksi ja useimmille kristityille oli helpompaa ymmärtää kreikan kieltä kuin hebreaa, ja sen vuoksi kristitty kirkko alusta lähtien käytti vanhana testamenttinaan niin sanottua Septuagintaa, eli vanhan testamentin kreikkalaista käännöstä. Tämä käännös oli tehty jo ennen Kristuksen syntymää, niinä viimeisinä vuosisatoina, toisen vuosisadan puolivälistä ennen Kristusta alkaen, aina sinne ensimmäiselle vuosisadalle ennen Kristusta, pidemmän ajan kuluessa, ja se oli tehty Egyptissä, Aleksandriassa. Siellä siis kaikki hebrealaisen raamatun kirjat oli käännetty kreikaksi, mutta lisäksi tähän kreikkalaiseen raamattuun otettiin mukaan muitakin arvostettuja uskonnollisia kirjoja, jotka oli alun perin kirjoitettu hebreaksi tai hebrean sukukielellä aramealla, ja nekin käännettiin kreikaksi. Ja niitä tallennettiin sitten samoihin käsikirjoituksiin, missä oli myöskin näiden varsinaisten vanhan testamentin kirjojen kreikkalaisia käännöksiä. Ja sitten vielä, jotta asia ei olisi liian yksinkertainen, niin mukaan otettiin myös jonkin verran alun perinkin kreikaksi kirjoitettuja uskonnollisia kirjoja, jotka liittyivät jotenkin samaan aihepiiriin. Ja näin syntyi Septuagintan laajempi kirjakokoelma verrattuna hebrealaisten vanhaan testamenttiin. Ja nyt jos me tehdään tämmöinen vähennyslasku, että siitä Septuagintan laajemmasta kirjakokoelmasta vähennetään pois kaikki ne kirjat, jotka ovat myös hebrealaisessa vanhassa testamentissa, niin mitä jää jäljelle? Jäljelle jäävät niin sanotut apokryfikirjat. Eli apokryfikirjat ovat säilyneet meille Septuagintan välityksen. Se, mitä näistä kirjoista sitten
eri sektorien käsikirjoitukset sisältävät, se hiukan vaihtelee, mutta kirkkokunnat ovat luoneet tästä sellaisen, voisiko sanoa, konsensusvalikoiman, eli hyväksyvät apokryfikirjoiksi yleensä ne kirjat, jotka ovat tallella useimmissa Septuagintan käsikirjoituksissa, joilla on siis takanaan tämmöinen yksimielisempi käsikirjoitustraditio. Jos haluatte jonkun esimerkin kirjasta, joka kuuluu tähän kreikkalaiseen Septuagintan Vanhan testamentin kaanoniin, niin, ja on alun perin kirjoitettu kreikaksi, niin sellaisia ovat esimerkiksi toinen, kolmas ja neljäs makkabilaiskirja ja kreikkalainen Esra. Mahdollisesti joku muukin kirja, mutta nämä ainakin on alun perin kirjoitettu kreikaksi. Useimmat sen sijaan oli alun perin kirjoitettu hebreaksi tai arameaksi ja ne käännettiin kreikaksi. No sitten vielä tähän nimitykseen liittyy sellainen yksityiskohta, että meidän kirkossa, siis me luterilaiset puhumme yleensä Vanhan testamentin apokryfikirjoista, ja se on ihan hyvä nimitys, me saamme sitä käyttää, mutta toiset kirkkokunnat, ja nimenomaan nämä suuret kirkkokunnat, roomalaiskatolinen kirkko ja ortodoksinen kirkko, eivät käytä termiä apokryfikirjat näistä kirjoista, vaan vielä apokryfisemmistä kirjoista. Näitä kirjoja, joita me kutsumme apokryfikirjoiksi, niin he nimittävät deuterokanonisiksi, eli jälkikanonisiksi kirjoiksi. Ja tällä nimityksellä on kaksi tulkintaa. Tämä jälkikanoninen merkitys tulee siitä, että nämä kirjat on kirjoitettu yleensä myöhemmin kuin Vanhan testamentin kirjat. Eli ne ikään kuin ajallisesti ovat jatkumussa seuraavaksi, kuitenkin ennen sitä aikaa, jolloin Uuden testamentin kirjat kirjoitettiin. Tosin vanhimmat näistä apokryfikirjoista on kirjoitettu samanaikaisesti jo kuin Vanhan testamentin nuorimmat kirjat, esimerkiksi Danielin kirja. Mutta joka tapauksessa noin suurin piirtein ajatellen, niin nämä edustavat ajallista jatkumoa Vanhan testamentin kirjojen jälkeen. Eli ovat siis hiukan nuorempia. Et siinä mielessä niitä voi kutsua jälkikanonisiksi kirjoiksi. Mutta tämä deuterokanoniset kirjat voi myöskin tarkoittaa niin kuin toisen kaanonin kirjat. Ja sillä sitten tietenkin viitataan tähän Septuagintan kaanoniin, josta ne ovat alun perin. No, tämä näistä nimityksistä. Sitten kirkkokunnat suhtautuvat myöskin eri tavalla siihen, miten tärkeitä tai ohjeellisia nämä kirjat ovat. Roomalaiskatoliselle ja ortodoksille kirkolle nämä deuterokanoniset kirjat ovat täysin samassa arvossa kuin muutkin Vanhan testamentin kirjat. Yhtä kanonisia, yhtä arvovaltaisia, yhtä tärkeitä, mitä tulee kirkon oppiin tai ihmisten kristilliseen elämään. Sen sijaan protestanttiset kirkot yleensä pitävät apokryfikirjoja hiukan vähäisemmässä arvossa kuin muita Raamatun kirjoja. Luther luki mielellään apokryfikirjoja, ja hän myöskin, kun hän käänsi koko Raamatun saksaksi, niin hän käänsi sinne myöskin nämä apokryfikirjat. Ja ne olivat hyvin suosittua luettavaa, esimerkiksi Siirakin kirja. Mutta Luther sanoi näistä, että ne eivät ole samanarvoisia kuin muut Raamatun kirjat, mutta silti hyviä ja hyödyllisiä lukea. Ja tämä on se ikään kuin se ohjelause, jota meidän kirkossa noudatetaan. Eli nämä ovat hyvät ja hyödylliset lukea, mutta eivät opillisesti
samanarvoisia kuin muut vanhan testamentin kirjat. Itse asiassa mielestäni tämä Lutherin määrittely tai ohjeet, nämä ovat hyviä ja hyödyllisiä lukea, antaa meille vapauden tutustua apokryfin kirjoihin samaan tapaan kuin luemme muutakin uskonnollista kirjallisuutta. Niistä löytyy hyviä ja hyödyllisiä ajatuksia ja elämänohjeita, mutta saattaa löytyä myös näkemyksiä, jotka meidän mielestämme ovat vanhentuneita. Ja meidän ei tarvitse ikään kuin väkisin enää sovittaa itseämme samoihin näkemyksiin, olla samaa mieltä, vaan voimme hyvällä omalla tunnolla olla myös joistakin asioista eri mieltä. Ja ajatella, että nämä kirjat ovat vanhoja, ikään kuin historiallisia kirjoja, historiansa sidottuja, ja sen vuoksi monissa asioissa voimme ajatella toisella tavalla nykyaikaisemmin. Mutta silti näissä on paljon hyödyllistä ja hyvää luettavaa ja ajattelemisen aihetta. Lisäksi apokryfikirjat ovat olleet ja edelleenkin ovat kulttuurisesti rikas maailma. Ne ovat inspiroineet kirjailijoita, kuvataiteilijoita ja muusikkoja. He ovat saaneet aiheensa näistä kirjoista. En tiedä, huomasitteko tässä, olisiko ollut noin pari viikkoa sitten Helsingin Sanomissa, oli iso väri kuva ja pitkä juttu, ja siinä otsikkona oli Stalinin lahja Hitlerille. Se oli Eino Murtorinteen kirjoitus ja liittyy toisen maailmansodan vaiheisiin. Ja siitä kirjoituksesta kävi ilmi, että kun Stalin lähetti neuvottelijansa tapaamaan Hitleriä, niin Stalin lähetti Hitlerille lahjaksi taideteoksen, jonka aihe oli yhdestä apokryfikirjasta, nimenomaan Tobitin kirjasta. Ja siinä oli sellainen kuva, jossa tämän vanhan sokeutuneen Tobitin poika tulee kalan sappipussi kädessään ja laittaa sitä kalan sappia isänsä silmiin, ja näin hänen isänsä saa näkönsä takaisin. Ja sitten siinä taustalla on yksi naishahmo, ilmeisesti tämä nainen esittää Tobitin vaimoa Hannaa. Hyvin kaunis taulu. Maalaus oli otettu Eremitaasista ja Stalin halusi lahjoittaa sen Hitlerille. Sen maalauksen on alun perin tehnyt italialainen barokkimaalari Anni Valencarracci, mutta tämä Eremitaasin versio oli kopio, jonka ilmeisesti joku venäläinen taiteilija oli tehnyt 1800-luvulla. Mutta tätä kopion tekijää ei tunneta. No niin, Stalinilla oli tietysti taka-ajatuksia, miksi Hitlerille piti nyt viedä taulu, jossa oli silmävoidetta ja tapahtui silmien avautuminen. Se liittyy sitten tähän poliittiseen sanomaan, ja se nyt ei meitä kiinnosta niin paljon. Mutta mielenkiintoista on se, että tuohon aikaan sekä Stalin että Hitler olivat niin paljon perillä siitä, mistä apokryfikirjoissa puhuttiin, että tämä aihe oli heille tuttu. Ja sanoma ikään kuin toimi. Lähettäjä voi luottaa siihen, että vastaanottaja sen myös ymmärsi.